Moikka! Sä oot tullut mun Neule-kanavalle, eli mä oon Riikka ja tää kanava on palasia arjestamme. Lämpimästi tervetuloa hetkeksi tähän mun videon pariin. Tällä kertaa mä ajattelin, että mä näytän teille nuo kesän sukkakalisukat. Eli mä oon osallistunut semmosen Sari Nordlundin järkkäämään kesäsukkakaliin. Eli siinä tulee 4 sukkahojetta. Kesä, heinä, elo ja syyskuussa. Ja mä oon nyt neulunut ne kaikki valmiiksi. Niin mä ajattelin, että mä tässä videossa näytän ne kaikki teille. Ja mä oon näistä kaikki muu paitsi nämä viimeisimmät näyttänyt jo aiemmin, mutta mä ajattelin, että mä haluan koota nämä vielä tälleen yhteen. Niin jotenkin itsellekin sitten kivempi hoksata, että mitä on neulunut ja teillekin on kiva. Sitten nähdään, että minkälaisia kesäsukkia mä oon neulunut. Eli joka kuukausi on tullut yksi ohje ja mä oon siinä kuussa neulunut nämä sukat. Ja tässä on nyt tämä valmis pino. Eli tässä on tosiaan 4 sukat nyt valmiina. Näistä 1 on mulle ja 3 on noille meidän tyttöille. Ja nämä on siis tehty vain 2 vyyhistä. Eli siinä ohjeessa on silleen, että siinä olisi niinku 3 vyyhtiä, joissa tehtäisiin jokaisesta omat sukat. Ja sitten viimeiset sukat tehtäisiin niinku näiden 3 sukkien jämistä. Eli 4 on jämäsukat ja sitten 3 on semmoiset, että ne käytetään täysistä vyyhteistä. Mutta mulla oli tosiaan 2 vyyhtiä ja mä sitten ajattelin, että jos mä saisin niistä noille tyttöille sukat ja itselle, niin se olisi kyllä tosi kiva. Ja näissä kaikissa on 2,25 mm puikot. Mä niitä käytän aina tämmöisiä ohuja sukkalankaa. Eli semmonen 100 grammaa on 400 metriä. Tai 425 metriä on ohut sukkalanka mulle. Ja 2 on näissä tehty ohjeen mukaan ja 2 on sitten sovellettu, että on saanut näistä pienemmät. Ja mä en nyt valitettavasti muista näiden sukkien nimejä. Ja mä kuitenkin linkkaan tähän videon alle ne ohjeet, niin pääsette sieltä sitten kattoon tarkemmin. Mutta nämä on nämä ekat, siis kesäkuusukat. Ja näissä oli tämmöistä tosi kaunista valamikkoa. Ja sitten tuossa on vähän tämmöistä pitsiäkin. Ja äsken tarkistin, niin nämä oli painanut 50 grammaa. Nämä oli mun mielestä tosi kiva neuloa, mutta nämä oli aika työläät. Että täällä oli näitä kierrettyjä oikeita silmukoita, joista muodostuu noita palamikkoja, niin ne oli mun mielestä semmoiset tosi työläät tehdä. Mutta näistä kyllä tuli tosi kivat ja nämä painaa siis 50 grammaa ja nämä on suunnilleen 31-32 kokoiseen jalkaan sopivat. Tarkemmin näistä en tietenkään muista, mutta muistelen, että on tehnyt nämä ihan ohjeen mukaisesti. Täällä takana nämä palamikot, niin nämä halusin tehdä peilikuvana. Sitä piti vähän mietiskellä, että miten niistä saa peilikuvat, mutta muuten on sitten niin kuin ihan samanlaiset keskenään nämä sukat. Näissä on siis varressa joustin ja sitten on tätä palamikkoa ja pitsiä tällä koko varsi ja sitten tuo jalkapäivän päällinen. Sitten täällä on vahvistettu kantalappu pyöreällä käännöksellä ja leviä nauhakovennus. Eli nämä on siis kesäkuusukat ja nämä on ollut jo melko kauan valmiina. Ja näissä on nyt tämmönen kimaltava sukkalanka. Ja tää oli tuon sukkapuffan, eli puffalako se on, niin sen lankaa kuitenkin. Sitten heinäkuun sukat on tämmöiset vähän pienemmät. Ja näissä mä sitten sovelsin, että mä vähensin siitä ohjeesta niitä silmukoita. Että nämä on sitten suunnilleen semmoisen 27-28 jalkaa sopivat sukat. Ja näihin piti siis tehdä lyhyempi varsinkin, että sain näistä sopivat sitten, että ei ole liian pitkät. Ja näissä on kans taas tämmöistä palamikkoa täällä sivuissa ja sitten keskellä on tommoista, no sekin on vähän niinku palamikkoa, siitä muodostuu tommoset ihanat kukat. Ja nämä ekat sukat aloitettiin varresta, niin nämä toiset aloitettiin sitten kärjestä. Ja täällä on tosiaan ekan nämä lisäykset ja sitten tässä jalkapäivän päällä on tuota kuviota. Sitten täälläkin on tämä samanlainen kantapää kuin tässä ekassa, mutta se on tietenkin neulottu niin kuin toiseen suuntaan. Ja sitten täällä resorissa on tommonen joustin. Varsi on kokonaan tätä kuviota, mutta näin ei ollut mun mielestä mitenkään niin työllä tehdä, mitä oli nuo ekat. Että näissä oli kuitenkin vähemmän tuota palamikkoa. Ja nämä painaa suunnilleen 40 grammaa tosiaan ja nämä on semmoset 27-28 jalkaa sopivat.
Ja mä en nyt muista, miten mä vähensin näistä niitä silmikoita, että montako, mutta muistelen, että näiden palamikoiden välistä vähensin niitä, että siitä oli niinku helppo vähentää niitä silmikoita. Ja näissä on lankana sitten ikkenlanka. Tämä on ihan semmoista PFL-sukkalankaa. Ja tätä lankaa olin käyttänyt kans aiemmin huivin, niin kuin oli tuota toistakin, niin näistä tuli nyt sukat. Eli näihin ekkoihin sukkiin meni suunnilleen 50 grammaa. Ja näihin toisiin meni 40 grammaa. Sitten elokuun sukat on tämmöiset röyhelösukat. Näistä vähensin taas muutama silimukan, että sain näistä sitten semmoset 29-30 kokoiset sukat. Ja nää aloitettiin tältä varresta. Ja näissä on tosiaan muuten tämmöstä siljää vahvistettu, pyöriä kantapää, nauhakavennus. Mutta sitten tänne varteen tuli tämmönen röyhelö. Ja siinä mun piti ihan vähän soveltaa. Eli siitä puuttuu pari kerrosta siitä röyhelöstä, että mä sain sen langan riittää, mutta se riitti sitten justiinsa. Ja nämä painaa suunnilleen semmoset 45 grammaa nämä sukat. Eli yhdestä vyyhistä sain tämmöset reilu 30 kokoiset sukat ja sitten tämmöset suunnilleen 30 kokoiset sukat. Nämä painaa suunnilleen 50 grammaa ja nämä painaa suunnilleen 45 grammaa. Ja tää on siis tehty ohjeen mukaan, mutta tästä oli vähennetty muutama silimukka. Ja näistä tuli mun mielestä tosi kivaat ja olisin ehkä itselle halunnut tämän mallin, mutta mä sitten ajattelin, että teen tämän kuitenkin tuolle kolmannelle tytölle sitten. Ja sitten tämä syyskuun sukkamalli on semmoinen, mitä mä en ole teille aiemmin näyttänytkään. Eli tää on tämmönen, jossa ei ole nyt mitään palamikoita, vaan tässä on pitsiä. Ja nää sukat mä tekin ihan ohjeen mukaisesti, mutta sen verran muokkasin, että siinä varressa olisi ollut tässä niin kuin kolme kuviota ja täällä varpaissa kans kolme, mutta mä ajattelin varresta vähän lyhyemmän ja sitten täällä aloitin heti ton kantapäin jälkeen nuo kuviot, että sain sen langan riittää ja tätä jäikin semmonen vajaa 5 grammaa vaan, että en olisi saanut enää pitempää vartta näihin. Ja nämä painaa 55 grammaa ja nämä on tosiaan mulle sitten nämä sukat. Ja näistä siis kaikki muut paitsi nämä toiset sukat on aloitettu varresta. Ja niissä on ihan tuo sama kantapää näissä kahdessa. Ja sitten näissä yhtiissä on tää tiimalasi. Ja sitten näissä on kaikissa tuo leviä nauhakavennus. Nämä on siis aloitettu sitten kädestä. Ja näissä on sama kantapää, mutta toisesta suunnasta tehtynä. Sitten nämä ekat ja viimeiset sukat on tehnyt ihan ohjeen mukaisesti. Että on niistä ottanut silimikkomäärät, mutta täällä vähän siirsin näitä kuvioita eri tahtiin, niin entä siinä ohjeessa. Ja sitten nämä kahdet sukat, niin näistä mä vähensin muutaman silmukan, suunnilleen semmoinen 4 tai 6 silmukkaa, että sain sitten näistä vähän pienempiä. Ja mulla kävi oikeasti nyt sille, että mä oon käyttänyt nämä molemmat vyyhit kokonaan. Eli näihin meni oikeastaan ihan kaikki se langa, että taisi jäädä semmoinen 1,5 metriä. Ja näihin meni silleen, että siitä jäi suunnilleen semmoinen 5 grammaa sitä lankaa. Ja nämä mun sukat siis painaa 55 grammaa. Sitten nämä vanhimman tytön sukat painaa 50 grammaa. Sitten nämä keskimmäisen tytön sukat painaa 45 grammaa ja nuorimman tytön sukat painaa 40 grammaa. Ja olen kyllä tosi tyytyväinen näihin sukkiin. Oli kiva saada käytettyä nämä kaksi vyyhtiä näin tarkasti ja sitten kuitenkin sain siitä 4 sukat. Välillä on puhuttu sitä, että käsivärityt langat on niin arvokkaita. Ja kyllähän ne maksaakin enemmän entä joku semmoset ihan peruslangat, joita saa vaikka tommosista perus
kaupoista. Mutta sitten kuitenkin, että tässäkin kun mulla oli nyt 2 vyyhtiä näitä lankoja, niin mä sain kuitenkin 4 sukat, niin ei sille yhdelle parille loppujen lopuksi sitten paljon jää hintaa. Ja sitten vielä näissä oli tosiaan tämä kimalilanka. Se on tietenkin ollut pikkusen arvokkaampaa. Entä sitten tämmönen vähän tavallisempi lanka. Mutta mä kyllä tykkään näistä käsivärjätyistä langoista ja nämä on silleen kivoja, että tulee mulla näistä kyllä tehtyä sukkia. Eniten tykkään tosiaan tästä PFL:stä. Se on jotenkin ollut nyt mieluisin sukkalanka. Osallistuitko sä tähän kesäsukkakaliin? Neulokko sä vaan yhdet sukat? Tai neulokko kaikki? Olisi kiva, että jättäisit tuohon videoon alle kommenttia. Ja muutenkin on tosi kiva, että te jätätte jotakin viestiä siitä, että ootte kattonut näitä mun videoita. Mä voisin vielä sen verran sanoa, että mulla on tää Piece of Silver -paita päällä. Tää on mun ensimmäisiä tämmösiä neulottuja paitoja, joita mä oon itelle tehnyt. Tää on varmaankin jo 5 vuotta vanha. Tässä on merinosukkalanka. Ja tää on tämmöstä ohutta kans, että suunnilleen se 400 metriä on saasakrammassa. Ja mä oon käyttänyt tähän rouva silmusormusta ja merinosukkalankaa. Ja tässä on 3 eri sävyä. Ja mä tekin tän silleen, että mulla meni nää kaikki langat ihan täysin. Eli tää on tämmönen ihan vähän lyhkäinen malli, ettei ihan tuu tuohon lantiolle. Ja tässä on kuitenkin tämä kaulus. Mä yleensä taitan sen tänne sisään, mutta korkea kaulus ja tosi pitkät hihat. Ja tää on suunnilleen se M-koko, niin mulla meni tosiaan 300 grammaa tähän lankaan. Mä oon käyttänyt tätä tosi paljon. Tää vähän alkaa näyttää siitä, että tätä on käytetty paljon. Vaikka mä poistan tästä näitä nyppiä, niin tähän tulee näitä koko ajan lisää. Ja tänne on tullut tämmösiä, niin kuin tätä on ihan tarttunut jonnekin. Ja sitten, vaikka mä pesen tätä, niin musta tuntuu, että tämä alkaa haisee vähän semmoiselle ärsyttävälle, että tämä ei enää ole niin miellyttävä, mitä tämä silloin alussa oli, mutta kyllä mulla tulee tätä silti vielä käytettyä. Eli tämä malli oli siis Piece of Silver ja löytyy Ravelrystä maksullisena. Kiitos sulle, kun sä katsoit tämän videon ja aivan ihanaa syyskuun jatkoa ja toivottavasti nähdään sitten seuraavan videon parissa. Siihen asti, moi moi!